Mitä? Ota se! Keijä! Kuvaaks toi? No ei hää. No ei hää. Nyt me yritämme kaataa huikan koolle, enkä yksi kai niille jätetellä. Vittu. Okei, toinen kertainen sanoo. Eiks oo kolmas? Ei. No on. Siinä oli kolmaskin. Neljäs kertainen sanoo. Vittu. Tästä ei voi epäonnistua. Tai voi, jos musta puhutaan. Tästä voi. Paukku. Uskomatonta. Mä oon laittanut sitä. Mahtavaa. Vielä omenasiideri jäljellä. Nyt lähtee kunnolla. Mutta ei koskaan. Hei pudi. Hei hei. Puri puri! Puri puri! Kika puri! Puri puri! Puri puri! Kika puri! Joo. Näin tällä kertaa takaisin studioon.